Vuoden viimeinen päivä Kap Verdellä. Ollaan vihdoin viimein ankkurissa. 1/3 Atlantista ylitetty, niin kyllähän tästä voi lopunkin matkaa yli mennä. Hyvää uutta vuotta! Hyvää uutta vuotta! Oh wow! Nyt lähtee. Niin, tässä sitä miettiä, että ollaanko me nyt oikeasti menossa. Noniin, ostokset kyydissä, sitten lähdetään kohti kotiin. Vähän lähtö oli ikään kuin epälähtö, että me vaan mentiin. Ankkurista lähteminen on aina erilaista, kun siinä ei tule yhtään satamahässäkkää sen, kun nostaa ankkurin ja pakkaa sen keulalaatikkoon ja nostaa purjeet ja se oli siinä. 10 vuotta sitten, kun ylitettiin Helenalla Atlantti, niin tässä vaiheessa, kun lähdettiin Kap Verdeltä, pelattiin pientä peliä. Eli oli muutama tämmöinen veikkaus, jonka jokainen pääsi tekemään ja sitten tietysti voittajalle oli kaikenlaisia palkintoja. Eli meillä on nyt 2 kysymystä, joihin me molemmat vastataan. Ensimmäinen näistä on, montako päivää tämä ylitys kestää? Meillä on noin 2000 meripeninkulmaa edessä. Ja toinen kysymys on, montako alusta, siis muuta venettä, laivaa, me nähdään tällä ylityksellä. Ja ne pitää nähdä silmin, se ei riitä, että me nähdään aississa jotain. Mä sanon, että ylitys kestää 16 päivää. Voisin valinnut saman! Noniin, sun veikkaus? No sitten pessimisti ei vety 18 päivää. Okei. Okay. Ja mä sanoisin nyt, että aluksia nähdään 5. Sä sanot 5 ja mä sanon 10. Ensimmäinen yövahti. Lähdettiin tommonen 8-9 tuntia sitten Mintilosta liikkeelle ja tässä mä pari tuntia sain nukuttua auringonlaskun jälkeen vapaapuolella. Mut sitten tossa just ennen puolta yötä tuli aikamoinen hässäkkä, eli löydettiin itsemme tuolta San Antonio'n leestä ja siellä paitsi loppu tuuli melkein kokonaan, niin alkoi ihan hillitön ristiaallokko ja meidän piti sitten kiireellä yhdessä vaihtaa vene kakkosreivistä ykkösreiviin ja tehdä jiippi, että päästään pois tuolta. Väsyttää, en saanut omalla vahtivuorolla nukuttua hirveästi. Piti vielä käydä jiippaamassa aamulla. Katsotaan nyt, mitä tästä parin viikon keikahauksesta tulee. Skyytten. Päivä numero 3 lähtee merellä käyntiin. Aurinko nousee ehkä semmoisen vartin kuluttua. Nyt kun on vähän valoa, niin nyt pystyy tekemään vahdin ensimmäiset kirjaukset siitä, että mikä on siisteitti. Koska siisteitin arviointi on niin hieman haastava, jos on pilkkoisen pimeää.
keli on ollut vähän tälleen vaihtelevaista, että meillä tuulee joko 8 tai 18 solmua ja sellaisella välillä ei kyllä toi tuuliperäisenkään pysy oikein kyydissä, sitä joutuu aina välillä säätämään niitä kovempia puuskia vastaan. Pysyy vähän hereillä, kun on vahdissa on tekemistä. Tää sut herätti viime yönä. Iltapäivän vahtivuoro. Tuntuu kyllä nyt ihan eriltä meininki, että tossa ajettiin koko viime yö parasailorilla, niin meininki oli niin paljon smoothimpaa, että sain nukuttua ihan oikeasti kunnolla. Ja sitten vielä, koska sähköäkin on riittänyt, niin saatiin just makeavesisuihku tähän vahdinvaihtoon. Ai tuntuu hyvältä. Snacksipuolella Mindelosta ostetut banaanit on nyt kypsiä, eli ne on nyt tämän päivän, tämän yön syöntiprojekti. Sitten kun ne on syöty loppuun, niin sitten meillä on seuraavaksi vielä omenoita ja päärynöitä. Ja kun tämä tuore tavara loppuu, niin sitten meillä on aika paljon persikanpuolikkaita tölkeissä, eli ihan hyvin pysytään varmaan hedelmissä toivon mukaan Barbadokselle asti. Tuossa aamupäivän aikana toi tuuli rupesi sen verran nousemaan, että piti ottaa parasailor alas ja nyt mennään tällä hyvin perinteisellä Passat-tuulirikillä, eli meillä on pelkästään 2 etupurjetta vetämässä. Se on aika paljon hitaampi kuin se spinaakkeri, ja heiluttaa aika paljon enemmän, mutta siinä on se hyvä puoli, että sit kun tuolta tulee noita isoja puuskia, niin ne purjeet saa pienennettyä aika helposti. Nyt on vihdoin saavutettu se tila, että vene enemmän tai vähemmän purjehtii itseään. Ja tällä purjesetapilla ollaan noin 3 päivää myöhemmin perillä, kun jos purjehtaisi aktiivisesti, mutta katsotaan. Siinäkin on puolensa, että ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin lukea kirjaa ja vähän pitää vahtia. Aamupuuhat suoritettu, eli lentokalat on kerätty sivukannelta, tai ainakin ne, mihin mä yllän, koska tonne sivukannelle ei lähdetä seikkailemaan ennen kuin on toinenkin hereillä. Ja ihan tähän lentokalojen siivousbisnekseen ei tarvitse toista herättää. Purjehtimiseen kylläkin, jos sellaista tarvitaan. Nyt ei ole tarvinnut vuorokauteen koskea yhtään mihinkään, ja se on aika jeppis. Viides päivä merellä. Nyt ollaan menossa vähän enemmän etelään kuin oli alun perin suunnitelmissa, koska kuumin juttuaihe näillä lakeuksilla on nyt pläkä. Eli kaikki ennusteet ja kaikki reitityssoftat sanoo, että tuossa 11 päivän tienoilla meidän ja Barbadoksen välillä on iso pläkäalue. Ja siitä me tässä nyt kollektiivisesti lähdetään kiertämään. Sitä on lähdössä kiertämään Venda, joka on vielä tuolla Kap Verden tienoilla. Sitä on lähtenyt kiertämään Syö, joka on meitä noin 300 merimailia edellä. Ja tuossa viime yönä vielä oltiin VHF-yhteyksissä 2 ruotsalaisen veneen kanssa, jotka oli tehneet jo sen väistöliikkeen. Ja he menivät meidän nenän enitse kohti etelää, ja siinä sitten kun tuli vahdinvaihton aika, niin mekin päätettiin ottaa se noin 60 ylimääräisen merimailin. Jos ei tarvitsisi nyt pläkään ajaa, niin täällä nyt vähän rällätään kaikkiin suuntiin, mutta on hauska, että se on nyt kollektiivisesti aiheena kaikkien huulilla. Oltiin me yhteydessä Starlinkin avulla tai VHF:llä. Mutta noin muuten keskimääräisesti 5 solmua täällä päästellään, mikä on meille ihan hyvä. Edelleen ollaan tupla etupurjeilla, koska se tuntuu antavan meille kaikkein parhaan mahdollisuuden sekä nukkua hyvin että olla täysin
niin sanotusti Hellsfree-tilassa. Täällä ei tarvitse mihinkään koskea. On loppiainen, eli on aika pakata joulukuusi pois. Kyllä sitä tuntee itsensä makeavesisuihkun jälkeen uudeksi ihmiseksi. Tuossa vedentekokoneessa on kyllä puolensa. Ei meillä muuten toi tankkivara riittäisi suihkujen ottamiseen. 6. päivä merellä. Nyt ollaan päästy Sargasso-levän alueelle. Sitä on tuolla nyt isoina keltaisina lautoina meren täydeltä. Nyt täytyy alkaa tarkistelemaan, että tuuliperäiseen tai hydroon ei tartu mitään kiinni. Ei nyt suunnitella, jos me käyttää iso niin hetken, niin me laitetaan toi etuosakin tuolta UV-suoja piiloon. Päivä tammikuuta. Huomenna tulee viikko täyteen merellä. Mennyt pääosin aika leppoisasti. Välillä vähän tihkaisee, koska keikuttaa hirveästi ja kaikki on hankalaa, paitsi istuminen ja purjehtiminen ja nukkuminen. Ruoanlaitto on kyllä se kaikkein hankalin asia meillä, kun tehdään kaikki ihan perusraaka-aineista lähtien, jolloin kokkaamiseen menee aikaa. Ja sitten kun mikään ei pysy tasoilla, kaikki liukuu ja surffailee edestakaisin ja mitä monimutkaisempaa ruokaa yrittää tehdä, niin hankalampaa se on. Se on taitojen kauppia harjoittelemalla, joten nyt sitä sitten harjoitellaan. Meillä on yleensä Henri suorittanut tämän kokkauspuolen, mutta tälle pidemmälle reissulle me nyt jaetaan tätä kokkauspuoltakin meille molemmille ja varmaan tuossa parin päivän päästä, kun samalla kun vaihdetaan laivan kelloa tunti eteenpäin, niin sitten vaihdetaan myös ajovuorot niin, että Merkille tulee kokkausvuoro ja mulle tulee tiskausvuoro. Tää hopeinen kuun valaisema maisema on vähän nyt uutta herkkua, koska tähän asti mun vahtivuoroilla on ollut aina ihan pilkkopimeetä. Nyt kun saavutettiin tää puolikuun kohta, niin nyt vihdoin kuuta riittää myöskin tähän aamuyön vahtiin. Tuossa illallisen aikana saavutettiin vihdoin tää tavoitelatituudi eli 13 astetta pohjoista leveyttä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nyt voidaan lasketella suoraan länteen tästä koko loppumatka ja siellä pitäisi olla saari odottamassa toisessa päässä. Rilistä sanoneet! Näin. Tänne. Ja sitten. Me ollaan nyt tultu 14,5 astetta länteen tuolta Mindelosta ja se tarkoittaa sitä, että on aika vaihtaa veneen kelloa. Eli joka 15 pituuspiiri tavallaan siirrytään tunnilla eteenpäin tai taaksepäin, kun mennään tässä itä-länsisuunnassa. Eli tähän asti oltiin Kap Verden aikavyöhykkeellä, joka oli UTC-1. Nyt me siirrytään UTC-2 kohtaan. Eli nyt kello on 12 ja kohta sen pitäisi olla 11. Noin. Zack! Justiin sä voitit itsellesi tunnin aikaa lisää nukkua. Nyt ajetaan eka kertaa tällä reissulla sähköisellä autopilotilla, eli assistentti Nissinenkin on päässyt hommiin.
ollut aika hidas yö, mutta tämä tuuli nyt alkaa taas viretä. Ja Suski on nukkumassa, mutta meillä on tässä sellainen 2,5 meripeninkulmaa matkan puolivälipisteeseen, eli ihan kohta mä herätän Suskin. Huomenta. Mut haettiin tuolta vapaavahdilta, eli nukkumasta, puolivälin matkaan. Yes. Puolimatkan Grove. 1066. Helppo muistaa, koska Hastingsin vuosiluku. Puoliväli ylitetty ja tänään on vähän lämpimän päivä, niin mä aloitin majan rakennustalkoot. Nyt mennään aika lähellä onilla ja sen takia tuntuu, että aivotoiminta on vain pieni osa siitä, mitä se normaalisti on. Että pitää hyvin strukturoidusti nyt toimia, kun ei voi luottaa siihen, että mä päätän, että se on millään lailla kohdillaan. Se ei ehkä siltä näytä, mutta tällä hetkellä me purjehditaan vuoristossa, eli tässä meidän kohdalla alapuolella on nyt tämä Mid-Atlantic Ridge, eli Keski-Atlantin ylänkö. Siinä missä Kap Verdiltä aina tänne asti vettä on ollut kölin alla semmoinen 5 kilometriä, niin tässä sitä on vaan noin 2, eli melkein köli osuu pohjaan. Ja tämmönen 3 kilometrin korkuinen vuorijonohan olisi kyllä ihan komea nähtävä varmasti. Tuolla pohjoisempana Azorien saaret ja Islantihan pistää ihan niin kuin pinnalle asti. Ja tämä siis johtuu siitä, että meillä on Afrikan mannerlaatta ja Amerikan mannerlaatta täällä ja pohjoisempana sitten Euroopan mannerlaatta ja Amerikan mannerlaatta, jotka on hiljalleen vetäytymässä toisistaan poispäin. Majan rakennustalkoot jatkuu. Tää puolelta päivänä alkava vuoro on aina se, jossa saa kaikkein eniten aurinkoa ja on kaikkein vähiten suojaa. Joten pelkkä 50 aurinkorasva ei ole riittävää, vaan pitää kehittää näitä systeemeitä. Pääreissun ensimmäinen ehtopläkä tulee tällä hetkellä 1,9 solmua. Nipa ajaa tuolla kompassikurssia, koska mihinkään muuhun se ei pysty. Vielä mennään merivirran avulla 1,5-1,7 solmua eteenpäin. Ja jees, meillä on ylhäällä stay sail. Vähän toivottavasti vakauttamasta tätä, koska nyt vähän vellotaan. On torstai 16. päivä. Ja koska on torstai, niin tänään taas syödään hernekeittoa. Tietyt suomitraditiot ja hellun-traditiot pitää yllä. Ja kuten purjehtiessa usein, niin on olemassa suunnitelmia ja suunnitelmia. Eli koko tämän matkan meillä on ollut tähtäimessä Barbados, minne me silloin 10 vuotta sitten hellullakin mentiin. Mutta nyt kun tämä sääennuste tuohon seuraavalle viikolle koko ajan tarkentuu, niin nyt näyttää siltä, että on aika muuttaa suunnitelmia. Eli tässä on maanantaista eteenpäin luvassa aika kovaa keliä ja tällä hetkellä ennusteet sanoo, että sitä on ainakin viikko, ehkä enemmänkin eteenpäin. Ja ongelma Barbadoksen kanssa on se, että siellä on hyviä ankkuripaikkoja, eli me toki voitaisiin mennä sinne, mutta sitten me oltaisiin luultavasti ankkurivahdissa keikkuvassa veneessä viikon verran, kun tuulee 35 solmua.
Ja se ei varsinaisesti kuulosta siltä hauskalta, mitä meidän olisi just pakko lähteä tekemään. Eli nyt me ollaan uudelleen reitetty itsemme sitten Martinikille. Eli mitä se on tekeillä? Pieni salaatti. Välipelasalaatti. Meillä on vielä 2 kurkkua jäljellä. Tää on nyt päivä 15 merellä ja täytyy sanoa, että onhan tää kaikki aika mukavasti mennyt, että toi viimeiset pari päivää kun mentiin hitaasti, oli niitä sadepuuskia, niin oli vähän ikävää, mutta lähtökohtaisesti niinku lunkimeininki. Päivisin on aika lämmin, öisinkin aika lämmin nykyään. Mä oon nyt ollut siinä vauhdissa, että käytännössä joka vahtivuorolla on mennyt 1 kirja, mikä tarkoittaa, että backlogi alkaa olla hiljalleen aika tyhjä. Taas taidetaan kastua. Katsotaan paljonko tuulta toi yksilö tuo. Välillä sataa ja välillä paistaa. Ja nyt ollaan melkein perillä. Ja melkein perillä eli 300 mailia. Mutta tässä kohtaa se on ihan niin kuin melkein perillä arvoinen lausunto. Ja heti kun ollaan näin melkein perillä, niin mun kärsimättömyysgeenini aktivoituu. Ja voisin olla perillä myös nyt. Se on jotenkin nämä viimeiset mailit on mulle aina se hankalin. Jolloin siitä sitten ei jotenkin ihan niin paljon nauti. Mutta se on sama jokaisella matkatyypillä, olimme sitten kävellen tai pyörällä tai autolla tai ihan millä vaan, niin kärsimättömyysgeeni elää minussa vahvana. Pätkittäin puhaltelee sellainen 30 solmua ja sitten pätkittäin vaan tää noin 20, joka sen 30 jälkeen tuntuu aika mitään sanomattomalla. Tuleeko sulle kuura niskaan? Ei tästä varmaan kyllä kovin jaloin pääse. Meillä on nyt tommonen 88 meripenin kulmaa Martinikille, joka on suoraan keulan kohdalla. Ja nyt meidän Paapurin puolella tuossa etelässä noin 50 mailin päässä on Barbadoksen saari. Tää on ollut aika rankkaa tää viimeinen pari päivää ihan sen takia, että täällä on näitä jatkuvia sadekuuroja, jotka tunnin parin välein tulee ja tuo ison tuulenkäännöksen ja mahdollisesti paljonkin tuulta. Eli tässä on nyt niin kuin tuuli vaihdellut 15 solmun ja 37 solmun välillä jatkuvasti, mikä tarkoittaa sitä, että paitsi että vahdissa on aika paljon hommaa, niin tuolla sisällä varsinkin on niin kuin Finnairin pilotit taitaa käyttää termiä heittoisaa säätä, eli tuolla on tosi vaikea tehdä yhtään mitään, mokata, pestä hampaita tai mitään. Crossac, qui va diffuser un bulletin marine spécial pour la Martinique. Sitten lähtee Mika vahtivuoro. Ainakin todennäköisesti tästä on vielä... Mitäs tästä on? 56 mailia perille. Ihan tällä vuorolla en taida alueelliselle ehtiä, mutta Henri sitten. Land ho! Martin
Atlantti ylitetty. Kokonainen valtameri. Kokonainen valtameri. Mä en jotenkin siis ennen kuin tänään näkyi vaan, niin mä en uskonut, että maata on enää olemassa. Mä olen ollut tällä reissulla samaan aikaan sekä 2 päivää että 2 vuotta. Joo. Et on todella hyvin hölskytetty ja sumppaa, että niinku suojalasit kaikille. Viimeiset muutama vuorokausi on ollut hieman haasteellista. Vai väittäisitkö, että se oli haasteellista? No isoimmat aallot, mitä meillä on koskaan ollut. Kyllä se hyvin meitä heiluttelikin. Se on hyvin viilennetty. Mm-hmm. Ei lähtenyt suoraan. Noniin, Sitten sille Atlantin ylitetty. Atlantin ylitykselle. Se oli suorastaan aivan klassisen hiljainen. Mm-hmm. Sitten nyt on vene ansainnut pienen tilkkansa. Ja sitten on meri ansainnut tilkkansa. Mm-hmm. Ja sitten minä olen ansainnut tilkkani. Kyllä. Tehtiin se. Me tehtiin se omalla veneellä. Olipahan reissu. Oli reissu. Oh, Siinä oli vähän purittamista. oli hyviä hetkiä, oli huonoja hetkiä, oli niin kun... Oli ihan kaikkea. Kyllä.